tallennus. No niin, mun Persona Monster Jooke. Eli on tää... mikä vittu liet? Tähti? Tää vähän niinku Star Yu mun mielestä, niin mä tykkään tästä. Black Frost, joo. Okei, okay, Ose. Niin tää oli se tota... se tiikeri jäbä omasta. One of the guiltiest 32 demons known as the President of Hell. He can shift his shape from leopard to human and reveals the truth behind divine mysteries. Oh, so good. Saatana, kun mä taas suin tähän, tai palaatin tätä juttua. Okei. Okay. Sitten niinku ukulturista päästään niinku tällaiseen hyvin. Miltä tää muuten näyttää? Tolta, mikä se on? Ei Legion taas. Jumatsus just, okei. Okay. Tää oli niinku pelaajahahmon se aloituspersona, örkki mikä vittu lie. Mä sain sen joku tasolle 15 jotain, mutta mä unohdin rekisteröidä sen, niin se on nyt sit ykköstasolla täällä näin. Ihan sama, tää on nyt tällä hetkellä mulla se pääsijainen maagi. Ja samalla hyökkääjäkin tavallaan. Joo. Tää oli vissiin yhdessä vaiheessa mulla käytössä. Tää oli ihan helvetin pitkään mulla käytössä, kun täällä on tosi hyvä toi... Tai mä grintasin tätä hahmoa ihan vitusti ja sain sille pirun hyvän ton... Magicin. Magic statin. Se on... Plus sillä on null fire, niin tää on... Kiva. Eli tän ainoa heikkous on tuli, mutta null firingkaa mä niinku estän sen tulivahingon. Okei. Okay. Pyrojack, tätä mä en vissi missä vaiheessa käyttänyt. Toi saattoi olla käytössä jossain vaiheessa. Toi on ruma, mutta muistaakseni hetken aikaa käytiin sitä. Nope. Tää oli tosi pienen hetken käytös. Nope. Oliko muuta oikeus? En mä tiedä vittu. Ja sama. Sitten täällä on näitä ihan omituisia vesipisara... otuksia vittu, en mä tiedä. Toi mulla on käytössä tää hetkeä. Toi oli yhdessä vaiheessa hetken aikaa. Nope. Tää oli hetken aikaa käytössä. Tää on vaan tähän apina, mikä tykkää lukee iltasanomia vittu, en mä tiedä. Mut siis tota... sillä on aika hyvä. Toi vittu magic statti. Nope. Nenä, please. Tää taisi olla pienen hetken mulla käytös. Takas joku... Joo, okei. Okay. Ei ollut käytös missään vaiheessa. Ja tää mulla on tietenkin tällä hetkellä käytössä. Tää oli aika vaikee... luoda. Niin tota... laatuapin. Niin tota, joo. Toi on outo. Tää on tosi jännä. Mulla tulee mieleen Gurren Lagann tästä. Siis kun sillä on niinku Gurren Lagann naama tos noin, mut sit se on samalla niinku just kans joku leopardi ja... jotain, en mä tiedä. Voi luoja. Sitten on... missä on kaikki yksisarviset? En muista sanoa ihan sama. Tää on tämmönen kiva. Mut se näyttää vähän spookilta naamasta. Saisinko mä close-uppia sen naamaa? Koitetaas. Ei taida onnistu. Onnistuu ehkä. Ehkä. Jos mä pistän sen autofokukselle vielä. Tai kun manual fokukselle, niin ehkä. Ai, ei pysty. Fuck it. Kumeet hampaat kyllä. Ja mun pitäis saada tää kamera takaisin sen ja zoomia missä se olikin. Eikö se ole vaan tos noin? So cool. Tää hyvä tää musiikki kans tässä paikassa. Mä oon kuullut tätä niin saatanan. Niin helvetisti! Saatanan paljon. Ei mikä kaikki. Toi mulla on tää hetkeä, kun sillä on ihan vitumainen toi puolustustatti, eli toi ene, toi keskimmäinen. Tää mulla oli aika pitkän aikaa käytössä. Ramitama. Toi oli pienen hetken. Toi mulla oli hetken aikaa. Samoin toi. Skippanaan. Kyllä mä oon joku arkkienkeli mulla oli kyllä jossain vaiheessa kans käytös.
Missä on kaikki turrit? Tahtoo löytää turreja. Kyllä niitä pian tulee. Tää niitä tulee randomina sieltä. Joo. Niin toi Oni oli mulle hetken aikaa käytössä. Titan. Valkyrie. Sandman. Katsotaan se 3D-modelli. Jei. Se vaan leijuu. Seven days after its birth, a wolf killed its mother. Well damn! Yoshisame Satomi later promised his daughter's hand if it could defeat the enemy, but after Yatsufusa's success, Yoshisame's returner shot it dead. Mitä? Ei saa. Amaterasu kyllä. Tää oli kans tosi pieni hetken käytös mulla. Mä en tajua minkä takia Cerberukselle ei oo 3 päätä tässä pelissä, mut ihan sama. Siis mikä tää on, tää on joku Ortrus, mut joo, elämä. Toi on hassun näkönen. Outo. Outo. Ebin. Outo. Mokoi, toi oli tosi pienen hetken käytössä. Tämä halusin pitkän aikaa, mutta mä en sit käyttänyt sitä oikein ollenkaan tai grintannut tai mitään. One of the... Mikä? Suuling. Celestial creatures in Chinese myth, it represents the direction east, the season of spring, and the element of wood. Nice. Mä en kans tosta kuvasta tajunnut yhtään, että mikä vittu tähän, mut sit kun kattoo täältä, ja se on kilpikon. Mitä vittua? Okei. Okay. Tää on hyvin outo kans. Tää on niinku joku käärme... Leijona käärme Bondage action. Okei. Okay. Mene vaan näin läpi. Jotenkuten... Bondage. Tää on hyvin jännä. Joo. Mä en sitä oikein käyttänyt missään vaiheessa. Outo norsu. Tätä mä taisin käyttää tosi vähän aikaa yhdessä kohtaa. Nope. Nope. Tää on ihan älyttömän iso tasoinen, mut mä en silti oo käyttäen sitä missään vaiheessa. Niin, no tässä on toi Neko Shogun, mut mä en sitäkään käyttänyt missään vaiheessa. Se vaan piti luoda yhtä niinku tehtävää varten, niin... Okei. Okay. Kai on... Tässä tulee mieleen Jojo, koska siinäkin on muija, kenen niinku... ympärillä on just tolleen noita sydämeitä. Joo. Tossa oli pöllömies. Tai joku, vittu en mä tiiä. Onpa jännän näköinen. Tulee mieleen se Soul Caliburin, oliko se 3. vai minkä se pöllö. Tossa on taas joku turrimen, tätäkään käyttämissä vai se. This fourth avatar of Vishnu. He took this form to defeat Hiranyakashipu. Who can't be killed by human, animal, or deva, and killed his woe at dusk since he couldn't die at other times. Mitä vittua? Okei, ihan sama. Jännä lintu. Aika mielikuvituksellisia mörköjä sekaisin, kyllä. Tässä on kiva tiikeri. Tuli tiikeri. The tigress mount of the goddess Durga of Hindu myth. Durga was born to defeat the Asura. Ihan sama, ketä kiinnostaa. Tikkari. Toi on jännä. Tää oli kans jännä. Mä halusin tän kovasti yhdessä vaiheessa, mutta... En mielestä oikein käyttää sitä ollenkaan. Tää on kans hyvin... mystinen. Isaac and his mother. Juok. Hyi. Osa näistä mä en oo nähny ollenkaan 3D, kun mä oon vaan luonne ja en oo kuitenkaan sit käyttäny taistelussa. Enkä mä oon kattonu sitä niitä niin tarkkaan siinä luomisvaiheessa. Kun siis luomisvaiheessa aina näkee, että miltä se näyttää 3D:nä, mutta... Tää oli ihan vitu siisti, koska vittu. Koska Final Fantasy 8 ja siinä on kuin kans tää Quetzalcoatl, mikä vittu oli summoni. Ja mä oonkin melkein kaikki mennyt jo läpi. Tää oli jännän näköinen.
It's on fire! Mitä vittu? Okei, joo. Mitä tää näyttää? Mun mielestä tääkin on miespuolinen. Jaa, olikohan siinä kaikki? Joo, siinä oli itse asiassa kaikki. Sit mä vissiin pystyn kattoo, että mitä mä voisin luoda. Ehkä. Jos tää näkyy mitään kivaa. Johon vitosti tätä. Minkä takia? Okei, okay, jonkun tommosen pystyis luoda. Mitä muuta? Hyi. Tommonen itse asiassa pitäis luoda. Helvetti. Satana, en taida. Joku tommonen. Tämän voisin luoda, jos siihen löytyy kiva yhdistelmä. Rafael. Tämän oikeastaan haluaisin kans. For no fucking reason. Lilith. Semmonen. Tätä meinasin yhdessä vaiheessa luoda, mutta en sit luonutkaan. Täällä on joku tämmönen. Pysynkö me luodamaan sitä? Mistä tää hetkeä? Ärsyttää siis, kun näitä luodaan silleen, että yhdistellään noita örkkejä, mitä sulla on jo. Ja jos mä nyt luon ton, niin se käyttää tän. Ja sit mun pitää niinku tavallaan ostaa tää örkki itselleni uusiksi. Tää on ihan perseestä. Okei, tommosen pystyis luoda. Mä yritän luoda kaikkia mahdollisia, mitä vaan pystyy, mutta... Hei, tämän voisin luodakin. Elikäs, kun luo örkkejä, tää nyt käyttää vain 12 turhaa, mitkä mä oon vaan napannut sieltä dungeonista, tai sieltä, missä mä seikkailin äskettäin, niin valitaan eka kyvyt, joita mä annan tälle, vaikka on toi, ihan sama, ei kiinnosta. Sitten sä sanoit, että sinulle ei ole sosiaalilinkkiä, ja ei kiinnosta, jees. Wow. Kamera ei tykkää tästä. Ja näin meillä on tämä ylipainoinen yksisilmäinen norsumies. Jumalauta. Joo. Hyi. Tänne saattaa aina ilmestyä kans jotain uusia, riippuen vähän, että mitä sulla on. Joku tommonen. Tosta saa kyllä oikein selvää. Tän mä haluisin luoda, koska se on Matchison tyyppiä. Ja mulla on vissi, joo, Matchison sosiaalilinkki on level 10 ja joo, okei, okay, hassuja outoja termejä, mutta periaatteessa sen voimat nousee ihan vitusti, jos mä luon se. Että se ei jää sille alkutasolle ollenkaan. Oh, siinä olisi tiikeri. Ja se käyttää kaikkia mun vahvoja, saatana vittu. Mitä nää kyvytteessä on? Heavy Ice damage. Heavy fish... Okei. Okay. Ja joku tommonen. Tästä ei nyt oikein näe, että mikä se on, mutta istuuko se pöntöllä? Tätä istuu pöntöllä. Sitten olisi joku tommonen turjotus. Tommonen joku. Mulla ei oo hajuukaan, mikä toi on. Mä en tätä vissiin ennen nähnyt. Ihan sama. Sitten olisi joku Uriel. Tomman oikeastaan haluaisin. Vittu, se vaan käyttää näitä mun saatanan voimakkaita monsuja tossa yhdistämisprosessissa ja mä en haluaisi tehdä sitä. Ja mä en edes pysty tekemään sitä, koska mun taso näkyy teillä. Täällä ylänurkassa näkyy, että mä oon level 55. Ja jos on yli level 55 tämä, mikä täällä näkyy, niin mä en pysty tehdä sitä. Mutta on kuitenkin kiva. Mikä kingu? Hyö. Suiki. Mä menen sinne 5-5. Noni, mutta on 5-5. Mä pystyn luomaan näitä kaikki. Hei, mä vittu pystyisin tehdä tuon. Työivanna. Koska käyttäis norsumiestä ja tota. Mä ehkä teen ton. Okei, paras vaihtoehto on toi rankita. Onks mun rahaa ostaa uusi rankita sitten?
Siis kun tää on ihan tyhmää, jos mä käytän niinku noita fuusiossa noita tota mitä vittuja liian örkkejä, niin se käyttää sit sen tältä. Tai siis niinku mun pitää ostaa se sitten takaisin itselleni, jos mä haluan käyttää sitä edelleen, minkä mä just käytin. Ei vittu, mitä mä teen. Mun vissi on rahaa ostaa se uudestaan, jos mä teen tän. 30 tonnia! Tää on joku saherrasversio Simsistä, parita ja tee uusia otuksia kyllä. Osittain mä yritän niinku kerätä kaikki mahdolliset örkit ihan vaan, koska sit saa vaan niinku vaihtoehtoja. Niinku tota, mä näytän kohta oikeestaan. Tota mä en tarvii, mut ihan sama, let's do it. Heavy Almighty. Fire. Kymelekki. Mistäs vaikka? Rebel Physical. Juu, ei ole sosiaalilinkkiä, ei kiinnosta. Hyi vittu, se on iso. Okei. Nyt kun mä käytin sen ihan vitun tehokkaan, tota, mikä on mun niin kuin makena, niin mun pitää ostaa se takaisin itselleni. Ja mulle jää vaan 3 000 rahaa, jippii! Vittu. Ihan sama. Mutta, kuinkas monta persoonaa meillä on tähän hetkeen? Aika monta. Niin toista. Niin joo, mun pitäisi näyttää, että siis nämä, tota, siis toi search näyttää kaikki niinku noi fuusiojutut, mitä sä pystyt sillä hetkellä tekemään, tai pystyisin sillä hetkellä tekemään, riippuen, että mitä mulla on niinku itselläni taskussa. Normaali ja triangle on vaan silleen, että sä voit manuaalisesti katsoa, että jos mä otan vaikka serperuksen, niin mitäs tulee, jos mä yhdistän sen tohon. Ai, siitä tulee tommonen, noin mä sitten taida. Sama juttu tossa. Mutta sitten cross, pentagon ja hexagon. Siellä on valmiita listoja, että mitä sä tarvit. Ja noin, että mitä sä tarvit, niin tota, ne näkyy pelkästään, jos sulla on ainakin kerran aikaisemmin ollut se monsteri. Niin mä yritän vaan kerää kaikki mahdolliset ihan vaan, että tänne listaa tulisi enemmän vaihtoehtoja. Niinku ainoa hexagon fuusio on tommonen ihmeen trumpetteri. Mä en varmaan istu hommaamaan tota. Tää kun mä sen tyli kerran hommaan, mutta joo. Mut sit täällä on niinku tommonen ja sit on tää Black Frosti, minkä mä oon vissiin kerran tai pari jo tehny. Sit on tommonen. Ja täällä on tää. Täällä on tämä susi. Amaterasu, juokin. Täällä taaskin on sitten vaan 2. Täällä on toi Nekoshokun kissa. Ja sitten joku tämmönen. Onko mä... Kyllä mä vissiin kerran ainakin luonut ton. Eiku enpäs oo. Mitä vittua? Pitäisikö mun luoda se? Mitä mä tarviin siihen? Gedon, Phoenix, nää... Vittu, nää on kaikki kauhean kalliita. En mä pysty sitä luomaan nyt just vittu. Okei, katsotaas searchia vielä kerran. Täällä, niinku mulla menee aina ihan älyttömän kauan aikaa. Ihan vaan siinä, kun mä tutkin, että mitä mä pystyisin luoda ja sitten mä luon niitä. Toi oli vissi uusi mulle. Mies toiki. Tai minkä mä halusin joskus. Joo, sit ikäri taas. Mikä vitun? Onks se niinku... Okei, sillä on pyörät. Täällä on enimmikseen samoja. Mut sit toi on kans yks, mitä mä mietin yhdessä vaiheessa. Anubisu! Jei! Ei ole yhtä hyvän näköinen kuin Jojo'ssa. Mara oli hässäkkä. Vois kattoo hässäkkää uudestaan. Hässäkkä! Yes. Anubis. Uriel ton mä haluisin itse asiassa. Okei. Okay. Sitten jos tuossa näkyy aina toi niinku S, niinku
social link rank, niin mitä isompi se on, niin mitä sitä kannattavampaa periaatteessa yhdistäminen on. Mä tuun kyllä aika varmasti silti luomaan kaikki, mitä mä pystyn. Ties, jos katsotaan, pysyt, mä tekee näin sitten, miten tätähän menee. Cerberus ja Abaddon. Kinki ja Abaddon, ton mä voisin ehkä tehdäkin. Ei vittu, se on 56, en mä edes pysty sitä tekemään. Saatana kant. Ton mä pystyisin tekemään, mitä siihen menee. Nope. Tuohonkin menee edes asia, mitä mä tuun tarvii. Tähänkin vissi. Jep. Siis mä en edes välitä tosta vitun saadaan tästä uudesta. Se saa mennä nussimalla. Kuitenkin mä voisin käyttää sen joku. Vittu, kun kaikki käyttää jotain, mitä mä haluan ehkä itsekin käyttää, jos on. Perkele, tähän menis toi kinki. Ja sillä on hyvä defensi, mä en halua käyttää sitä sen takia. Pitää siis käyttää fuusiossa, en halua, mutta siis haluan käyttää muuten termit. Oh, toi on mahdollinen. Mä voisin tehdä tän. Koska se käyttää tätä tapahtunut, niin katsotaan vielä, että onko täällä jotain muuta, mikä mun puuttuu. Nope. Siis jos tossa näkyy jotain niinku kortin kuva, tai siis toi kakkosjuttu, mä voin nyt aika kynällä. Tuo juttu tuossa, ja se meinaa, että mulla on ollut se jo kertaalleen aikaisemmin, ainakin yhden kerran. Mut jos sitä ei näy, niin sit se meinaa, että mulla puuttuu se kirjastosta. Joo, okei, mä teen sen yhden. Oliko se nyt tämä? Joo. Heavy fish, okei. Heavy almighty. Repel physical. Joo, ihan sama. Mikä vaikka näin. Yes. Hyväksi käyttää. Skip. I am Babilsack. Okei. Okay. Se näyttää ihan erilaiselta kuin miltä se näytti siinä tossa kuvassa. Tää on okei, okay, eri kuvakulmasta, niin mikä ihme. Okei. Okay. Niin se saa leveleitä ja oppii uusia kykyjä ja tolleen. Noni, jäi. Papi-viskyt. Jees. Sitten mä oon väliin niinku mä oon tunninkin tässä näin, jos mulla on paljon rahaa ja asioita, joita haluan luoda. Niinku nytkin mä voisin luoda jonkun uuden ton Babilsackin kanssa. Jos mä löydän jonkun, mikä käyttää sitä ja jotain muuta turhaa. Niinku tämä. Eiku niitä oikein täytyy vittu! En mä pysty luoda tota. Pilottisäkki. Nyt tää lista on paljon lyhkäsempi, koska mulla on vähemmän monstereita taas mun taskussa. Pitäisikö mun vaan tehdä toi fuusi? Tuon mä tiin. Onks täällä jotain, mitä mä haluan säästää? Ei vissi. Who cares? En mä tuu kuitenkaan tätä käyttää, kun se on pelkkää joku defenssipaska, niin... Okei, katsotaan mitä täällä on. Medium fire on all foes. Okei, sitä tuon perusteella otetaan sille uusi kyky. Yeah, heavy almighty! Sitten vaikka jotain järkeviä. Mä oon tuota. Repel physical. Joku vittu. Eiku invigorate. Saatan. Joo. Oi ihan randomin näköisiä noin parit tuosta lopputulokset. Joo, siis kun nää on jotenkin nimetty jos niitten tarot ennustuskorttien mukaan, niin se kai kattoo niitten
tyyppiä tai niiden tarot-merkkien perusteella vaan, eikä katso, että joo, tämä on susi ja tuo on kettu, tästähän pitäisi tuo ketsu. Ei, vaan se, se katsoo ne jotenkin ihan vammaisesti. Mun mielestä on vähän tyhmää, mutta ihan sama. Tässä vaikka toi. Ihan sama. Juu. Let's just do it. Joskus tosi harvoin nämä yhdistämiset saattaa kans feilaantua ja sit saa sen pisarautuksen vuo. Okei. Mä vielä vilkasen, että ilmestyykö tänne mitään uusia. Toi saattaa olla uusi. Tää on uusi. Vittu nää nimet oikeesti. Toi. Mä en oikeesti muista, niinku tää on jotain Pokemonia oikeesti, että pitäis muistaa nää nimet ja silleen. Nope, en tekeis tota. Serperusarangot ja nope. Silleen mä en edes välitä noista tota turhista monstereista. Se niinku ton mä voisin käyttää, mutta Serperusta mä en halua käyttää. Mikä tääkin on, että mä yhdistän niinku Serperukseen ja toisen toisen vähän samankaltaisesti, mä saan tämmösen. Mitä vittua? Peli, please. Niin joo, ja jos... Pärkeä tuota ei voin painaa sormen. Niin täällä alakulmassa on tämmönen voice-nappi. Jos sitä klikkaa, niin acquiring data. Niin näkee, että mitä enimmikseen näistä örkeistä, mitä mulla on tähän hetken, niin mitä on muut pelaajat tehnyt. Nähtäis Narasimhaa tosi paljon. Okei, okay, ihan sama. Tö on kyllä ihan turha paska, koska mä enimmikseen tee niitä vaan mitä mä tarviin. No, okei. Okay. Niin, jos täällä on näitä asukkaita, siis täällä paikassa, missä tää hahmo on niinku tää hetkellä. Tää on toi. Sen silmät ei oikein näy, mutta on sillä pienet silmät, ne on ainakin valkoisena palloina tässä neuvotuksessa, mutta joo. Toi niinku tekee kaikki nämä mun fuusiojutut. Sitten täällä on yksi, kuka avustaa mua, ja kenelle mä oon tehnyt noita fuusioyhdistämismitäliä tehtäviä. Mistä vitusta? Dwellers. Painajaisia Igorista, kyllä. Sitten on Margaret. I'd like to see Yatsu. Jatsu fosa with the mediarama ability. Tää tehtävä on ihan persiasta, kun mun pitää tehdä se Amaterasu-susi uudestaan. Mutta sillä pitää olla tietty ability. Mutta ehkä mä pystyn oikeastaan opettaa siellä sen. Voi vittu. No ihan sama. Ei, mä en halua puhua sulle uudestaan, me vittu. Sitten on tää Maria, kenen kaa voi välillä hengata tän television ulkopuolella ja kaikkea tollaista. Tehäs muuten näin. Is that all? Yes, yes. Katsotaan, onko mulla muuten täällä mediaramaa, koska se pääsee sen helpommalla. Vittu, ei tietenkään ole. Katta mit. Ihan sama. Mut joo, okei. Okay. Semmonen paikka. Ja vieläkään mä en tiedä, keitä noi tyypit oikeesti on, mutta ne kuitenkin niinku avustaa tätä pelaajahahmoa. Tän seikkailussa ja tää pelaajahahmo on ainoa vähän niinku kuka näkee ne ja kuka pääsee niitten luona käymään. Mut joo. Yes.